sehän on laavan taitaja. Tässä odottelen puita. Mä tuossa tunnin pariin sisään tullut se puukuorma ja se puita on vittu kun on köhää. Niistäkin nokko, niin oikein humissa on piässä tullut semmonen kuin paine. Varmaan poski on tällä tukous, kun se joku taas vitun köhää kaas. Tai sitten tuli se kolareesun jälkeen, kun oli, niin sen jälkeen oli jo vähän ollut mennyt tukkoon tuota. Rupes paikat menemään, niin voi olla siinä, kun rippeitä tahtia työntelyä, niin kastuu paita välillä, suottaa kastua ja sitten pakkasta on niin sitten pilustuu vähän, niin ja sitten muonantana kahti sen ohi ja mennyt, niin kävin lääkärissä. Ja sitten jotkuthan on tuumannut, että nyt kun minä asun täällä muualla ja omakotitalossa, niin minun elämä on mennyt pilaalle. Töissäkään, niin nyt on elämä pilaalle. Jaa. No siitähän voi olla kukin taas mitä haluaa. Että se on pilaalle mennyt, niin sitten se on mennyt. Kun haluaa niin aatella. Siellä tuohimismestari heilu kuin heinämiestellä pihalla. Ei kun koettaa vaan. Tuohimestari koettaa vähän niinku selän päälle. Ei kun siitä vuonna. Tarkasta, tuolimestari. Hyvä. Joo, sehän sunnuntai ja puita hiisiin vähän. Nyt tosiaan niin kuppa vähän paraan kuin paheni. Semmonen niin tukkonen olo satana. Sen kun niistäkin, niin nokasta tullu verta tuli ja sitten miehän tullu ihan vitun paine. Minä en tiedä, että johtuu, olisiko se poski on tuolla se kuin paine. En tiedä, mutta tää huomenna käydä lääkärissä. Sillä on tulehtunut joku, niin top antibiootit tai jotkut. Lämpöä kanssa on nostellut tässä, niin käydä kahtamassa, että onko sillä jo tässä saatana. Joo, siinäpä on nyt itse puita. Eilen nyt pari tuntia aika pimmetä olla jo tiellä kun kuva, niin ei nähnyt hevon vittuakkaan sitten, niin saanut palaa mistä mä pinoon. Sen verran on nyt siinä puuta ja tuossa mikä mennään tuo iso pino, niin tuolta kaana mennään sitten vielä toinen. Kaksi pinnoja. Eiköhän sillä taas mökkiä lämmitellä. Sitähän tosiaan kun on ihmetellyt, mitenkä puita mennä, niin kyllä kai niitä puita mennä vittu. Ja en minä sitä ihmettelen tota. Kyllähän se tämäkin kaveri, joka mulla niitä puita toi, niin sanoi, että sillä mennä talavilämmityksessä niin 20 kuutiota puita. Ja tuommoisen normaali omakotitalon niin talavilämmityksessä, niin siihen sekin sanoi, että arvio on semmonen 7-8 kuutiota. Että jokuhan sanoi, että lämmittää tämän kokoisen 144-sen talon kokonaan. Mulla ei ole minkäännäköistä sähkölämmitystä pienellä, niin 1,5 kuutiolla. Niin minä sanoin, että jos 1,5 kuutiolla lämmittää tämän talon, joka päivä lämmittää saunan, tuota pitää sitten ja lämpimänä tuon talon lämmittää takkoa. Ja plus keittiössä tekee vielä ruuat hellalla puilla, niin minä sitten jos 1,5 kuutiolla onnistuu, niin tervetuloa tänne. Minä voin majoittaa tuonne yhteen huoneeseen ja tarjoa ruuatti siihen pieleen joka päivä ja suotan vielä maksokin jotta. Että laitetaan 1,5 kuutiota puuta tuohon sivuun ja katsoa tätä kaavaa, kun se kestää se pino. Että kyllä minä sanon, että jos minusta sanotte, että minä olen satusetä, niin kyllä ne monesti tahtoo olla ne satusetät siellä YouTube-kommenttipalkoon. Perkele.
huolella tuosta kuutiolla lämmittää, saa 44 tasoa. Ai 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 ai. No tieten niin sitten voipa sitten onnistua, että jos sillä on kaikki sähköpatterit ja semmoset pieleen, että kyllähän se multakin silloin onnistus. Jos minä löysin tulee kaikki lämmitykset pieleen, niin sähköllä, niin ehkä mulla tarvitsen takkan laittaa kuin kaksi puuta talvessa. Vaikka kaksi puuta, niin se pysyy lämpimänä. Mutta se on aina vähän talokohtainen, että että ei se tarkoita sitä, että jokainen talo on erilainen ja jokainen lämmittää mitenkä lämmittää, mutta se ei tarkoita sitä, että mutta kun ihmisillä on, mutta niin kuin, olipa se asia mikä tahansa, niin tällä YouTubessa, niin ihmisillä on yllinen on sekä, se mennään yleensä asia niin, että ajatellaan niin yksinkertaisesti, että nyt kun minulla on menee näin, niin sen täytyy myös muilla mennä näin. Elikkä nyt jos joku ajattelee näin, että hänen pitää laittaa omaa lämmityksen, niin vittu vaikka nyt korillinen niitä puita. Nyt kun sillä on ne kaikki vitun sähkölämmitykset vielä sun muuten, niin se pitäisi automaattisesti tarkoittaa sitä, niin sen mielestä se tarkoittaa automaattisesti sitä, että se menee myös mulla, mulla pitäisi mennä niin. Ja minun ei pitäisi kuin korillinen viedä tuonne vitun saatana talloon niitä puita, niin voihan minäkin tässä puhua, voi mitä saa tahaa, että minäkin voin sanoa, että minähän lämmitän tämän talon, koko talon korillisella sanomalehtiä. Perkele. Nyt minä kehitin uuden systeemini. Tilasin jätehuollosta, niin se mitä roskalavoja ja missä niitä on mitä niinku sanomalehtiä, niin niillä minä lämmitän koko talven tallolla. Tullaan halaus. 5 € maksaa se satsi. 5 € lämmitän koko talon, niin minä kehitin semmosen systeemin, niin siihen laitetaan niinku 2 sanomalehteä. Ensin takkaa ja sitten laitetaan tämä Himalajan Perttineuvo tämän, niin ensin 2 lehteä. Sitten lisätään tunnevälleen 2 lehteä uudestaan. Se lämpö sillä on suodattu. Sitten ilmalämpöpumpusta rakenna helikopteri ja lennä sillä kiinno. Hei! Ja loppukevennyksenä otetaan sitten semmonen, että minä menen kesällä naimissiin. Tämä on tämän videon loppukevennys. Niin ja siihen tietenkin takerrutaan, kun minä olen aikaisemmin sanonut, että en mene niin. Nyt siihen voidaan sitten takertua ja vaattavaa sitä asiaa seuraavat puoli vuotta. Kun sinä olet sanonut, että et sinä niin tee, miksi sinä nyt muutat mieltä? En tiedä. Tämä on vain minun elämää. Hei hei.